Tervetuloa uuden Kage keskiviikon pariin. Tänään me pelataan painaisiko nappulaa, eli toisin sanoen haluatko kärsiä. Meillä on tänään mukana Jykseli sekä MR Rockis. Ja heidän edestään löytyy tämän päivän rangaistukset ja kanavan ensimmäiset rangaistukset. Nimittäin inkivääri shotti, wasabi sekä tabasco. Mä kysyn teiltä painaisiko nappulaa kysymystä, ja jos sä oot vähemmistön puolella, niin me arvotaan sulle yksi noista rangaistus, jonka sä joudut kärsimään. Peli-idea on simppeli, eikö niin? Joo, me ei sit vissiin kärsiäkään tänään, vaan tuomari. Eli juontaja kärsii kaiken. Eli jos kumpikaan näistä ei ota rankkua, niin sitten se on juontajan vuoro ottaa rangaistusta. Eli toisin sanoen mä en tule ottamaan yhtään mitään. Lähdetään ensimmäisen kysymyksen pariin. Let's go lehmät! Navetta palaa ja miten tää nyt meneekään? Aloitellaan! Ja nämä vastaukset on tosiaan kerätty internetin ihmisiltä, eli voi olla hyvin mahdollista, että ne vastaa myös jotain ihan täysin randomia. Ensimmäinen kysymys meillä on, että painaisiko nappulaa, jos saisit 10 miljoonaa, mutta kaikki tuntemasi ihmiset unohtaisivat sinut? Eli meidän pitää tehdä niinku periaatteessa tiimityötä, koska me halutaan, että se juo. Joo, no mutta mä kyllä silti yritän miettiä myös omaa nahkaani tässä. No, se on kans vaihtoehto. Koska jos Jykseli painaa, hän on oikeassa, niin se ei ollut suora Rockis. Mä voin nyt sanoa, että minä en paina. Jos me molemmat vastataan väärin, niin juoko molemmat? Kyllä. Onko meillä sama rangaistus? Varmaan. Joo, kyllä. Siinä tapauksessa molemmilla on sama rangaistus. Paljon se oli? 100 miljoonaa. 10 miljoonaa. 10 miljoonaa. Mutta kaikki tuntemasi ihmiset unohtaisivat sut. Eli periaatteessa aloittaisit elämässä alusta, mutta sulla olisi 10 miljoonaa. Mä voisin perustella tämän silleen, että mä mietin omasta näkökulmasta, niin mä en painaisi. Mutta En mä paina. kun tässä mietitään, mitä muut on painanut, mä en tiedä, miten ihmisillä menee niiden elämässä. Onko niille läheisiä ihmisiä, onko niille vörtimpi ottaa se 10 miljoonaa ja aloittaa uusi elämä sillä. Toi riippuu niin paljon ihmisestä. Niin, mutta mä en paina. En mäkään painaisi. Näyttää siltä, että juontajalle tulee kuumat oltavat pikkuhiljaa. 52% ihmisistä ei painaisi nappulaa. Mä en ymmärrä, koska mä olisin kyllä painanut. Sieltä. Aika tasainen. Joo. Kyllä mä ottaisin 10 miltsiä ja lähtisin vetää vaan ja jättäisin kaiken jälkeen. Mutta tiedätkö mitä muuta sä otat? No ilmeisesti rangaistuksen, se on ihan selvä juttu. Pyörätään siis pyörää täältä ja katsotaan, että mikäköhän rangaistus sieltä tällä kertaa tulee. Okei, ensimmäinen rangaistus on, että mä otan tabascoa. No niin, onko siellä sulla on oikein lusikka valmiina? Ei muuta kuin maistelemaan. Kuinka paljon tätä laitetaan? Paljon, Jouko. Ei laiteta paljon. No anna, ei tästä tuu. Katsokko sitä No niin, se on hyvä. Ei tää riitä. Ei tarvi enää. Ei. Noniin. No niin, ja vähän lattialle, se on ihan hyvä. Onko tää oikeasti tulista? Ei se oo tulinen. Tämähän on ihan lälyllää tää perustavasko. Anna mennä vaan. Nam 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 nam. Hyi. Kyllä sitä vähän enemmän olisi voinut. Otatko lisää? En ota lisää, älä luulekaan. Hyi. No niin, ja jatketaan. Seuraava kierros. No niin. Läppä mulle itse vähän maitoa. Maitua. Suomalainen rasvaton maitojuoma, laktoosita. Nee. Ei omi sponssia. Seuraavaksi siitä. video, että juodaan niin paljon maitoa, että housuun. Seuraavaksi. Painaisitko nappulaa, jos voisit olla näkymätön, mutta haisisit todella pahalta? Mitä ihmettä. Eli periaatteessa siellä sun näkymättömyydestä, no kyllähän sä voit... Ihmiset on vaan silleen, että mikä täällä haisee. Mitäs jatkokysymys? Onko se haju niinkö aina vai vaan kun sä oot näkymätön? Vaan kun sä oot näkymätön. Okei. Mun mielestä toi muokkaa sitä aika paljon. Kun mä yritän nyt miettiä just silleen, että mitä... Mä en painaisi tässä kentällä. Mitä mä hyödyn jostain näkymättömyydestä? No miten sä voit vaikka varastaa pankin? Niin, jättää hajujäljet No mutta perässä. ei ne. Mutta ei kukaan tiedä, että niinku kehen se jatkaa. Kyllä mä painan. Meitsi Sä painaa. painat, mä en paina. Siitä niin vähän Mä nostaa hyödyn siihen. näkymättömyydellä tässä iässä. Miten se kattoo ikää? Mä oon kokenut elämässäni jo kaikkea, mä tarvin näkymättömyyttä. Niin, pankkiryöstöt on hoidettuja. Mä tiedän. Nyt kävi Jykselille hyvä tuuri, sillä 70% ihmisistä ei painaisi nappulaa. Miksi? Tää on varmasti ajateltu väärin. Okei, onko näin? Koska siis mä oon ihan varma, että ne on ajatellut silleen, että ne haisee koko ajan. Jos sä haiset vaan silloin, kun sä oot näkymätön, niin sä saat itse päättää, koska sä haiset. Jos sä oot näkymätön ja sä haiset silloin, niin et sä hyödy siitä näkymättömyydessä mitään. Kaikki pystyy vaan haistella, missä sä oot. No mutta jos sä ryöstät vaikka sen pankin. Niin, mitäs se meidän HP-systeemi? Ei kun niin on, meillä oli 3. Totta muuten. Näin tässä olekaan. Vai Eikä mulla lähti 1 HP. Eli tää tarkoittaa sitä, että Rockis on menettänyt ensimmäinen sydämen, sulla on 2 sydäntä enää jäljellä. Ai. Jonka jälkeen sun pitää ottaa rangaistusta ja juontajalla tosiaan ei ole yhtäkään sydäntä, eli tilanne on aika ikävä. No, kertokaas, painaisitteko nappulaa, jos muut ihmiset eivät voisi valehdella
valehdella, mutta nenäsi kasvaisi jokaisesta omasta valheestasi. Eli periaatteessa kaikki maailmassa puhuisi totta, mutta sä voit itse valehdella, mutta silloin nenä kasvaa sentillä. Eli Pinokki on IRL. Joo, mutta minusta kyllähän totuus on aina paras. Niin on. Missä tahansa tilanteessa. Totuus on aina paras, mutta sitten on tilanteita, missä valkoiset valheet ja muut valheet on välttämättömiä. Ja senttihän on kuitenkin loppujen lopuksi aika vähän. Koska se palautuu sitten? Niin. Koska... Et jos on sentti joka kerta, siis... En mä kyllä sitten. Niin siis sä valehtelet huomaamattomasti, niin siis tosi usein. Niin sellaisia tosi pieniä asioita. No ei, mutta ne on valkoisia valheita, ne ei ole valheita. No mutta on valkoisetkin valheita. Niin et jos kaikissa tulee sentti. En mä paina. Niin, en mäkään kyllä halua painaa. Siis tää on niin selkeä mun mielestä, että ei. Te ootte cooked, te ajattelette tätä väärin. Tai sitten kaikki muut ajattelee väärin, me ajatellaan oikein. Niin, mistä sen tietää? Niin. Mä en aio painaa, mä en tohon nappulaan aio koskaan. Okei, no se on ikävä juttu, nimittäin 68% painaisi nappulaa. Te ajattelette tätä nyt, koska siis, jos kukaan muu ei valehtele, niin ettehän se silloin niinku, ette menetä mitään, jos sä puhut itsekin totta. No mut mieti vaikka joku kysyy sulta, että miten sulla menee, ja sä sanot siihen vaikka, että hyviä, ja sit sulla onkin joku huono asia tapahtunut. Se on semmonen niin valkoinen valhe, mutta siis kaikilla on semmonen 2-metrinen nokka sen jälkeen. Spinnataanko me molemmille oma? Ei, nyt lähti sydän molemmilta. Niin, eli tää tarkoittaa sitä, että Jyksillä on 2 sydäntä tänään jäljellä ja Joni, sulla on 1 sydän jäljellä. Nyt alkaa olla jo viimeisiä viedään. Siis mistä sä otit nää? Niin, Interwebsien syvyyksistä. Oikein syvyyksistä. Joo, no on kyllä aika syvyyksistä otettu, jos tommosia vastauksia tulee. Painaisitko nappulaa, jos saisit kaiken mitä haluat, mutta joku muu menettäisi kaiken? En painaisi edelleenkään nappia. Tääkö oli sun Discord-palvelimelta? Tää on mun Discord-palvelu. Siis ainut syy, koska Kakkuhin Discord-palvelimella on sellaistakin porukkaa, että ne ei ajattele muita. Ei, mutta siis ajattele, maailmassa on 8 miljardia ihmistä tai jotain sinne päin. Sun Discord-palvelimelta porukka painaisi. Siis mä voin sanoa, että mä itse ainakin painaisin. Onhan se kiva hyötyä tosta, mutta en mä tiedä miksi mä haluaisin aiheuttaa sit jollekin muulle. Siis tämähän se on, että et sä haluais tehdä tälleen, mutta jos mietitään yleisellä tasolla, niin mä veikkaan, että useimmat painaa. Kyllä varmasti joo, mutta mä pelaan omaa peliä. Siis jos sä ajattelet, että sä olisit esimerkiksi koditon, niin totta kai sä haluat painaa sen takia, että joku rikas on. Niin ja kyllä siis varmasti, mä oon ihan varmasti menettämässä nyt. Enemmistöt hän painaisi, mutta minä en paina, niin minä en paina. Se on hyvä, että Jykseli pidät arvoistas kiinni. 89% ihmisistä painaisi. Mut huomioi, että vaikka sä painat tuota nappia, niin se ei pakota, että sun pitäisi tehdä sit silleen myös. Niin, sä voit pitää silti sun arvoista kiinni. Aivan. No niin, meillä on molemmilla mutta 1 sydän. No niin, rankkukierros, mitä tulee? No niin. Seuraava kysymys on, että painaisiko nappulaa, jos et tuntisi kipua, mutta kaikki vammasi olisivat 10 kertaa pahempia? Miten ne olisi pahempia sitten? Sehän on vaarallista, jos et sä tunne kipua. Sehän on harvinainen sairauskin, mikä on todella vaarallinen. Mutta miten sun vammat on sitten niinkö pahempia? Tämähän on vaan yksinkertaisesti reitti nopeampaan kuolemaan. En aio painaa. Miten niin nopeampaa kuin... Niin, no joo, totta. En aio painaa. En mäkään Idiootti on, jos painaa. Siis, miksi Kipu on nimenomaan ihmiselle... Se on se varotoimenpide niin, just. Kun mietit, sä laitat vaikka, sä kosket johonkin kuumaan, niin sä et tunne sitä kipua siinä, mutta sit sulle tulee kuitenkin jotain palovammoja ja kun muuta. semmonen sairaus on, niin onkin. mikä on harvinainen. Tabasko ja sun mieli niin sanoo sulle sen kivun kautta, että sun ei pitäisi vetää sitä, mutta silti vedät sitä. Joo, tämähän oli ets. Maistele vaan ihan rauhassa sitten. Joo, meikä maistelee nimittäin 61% ei painaa sitä nappulaa. Niin vähän. Niin, mä ajattelin, että se on 80-20. Joo, niin mäkin. Eli te ootte aivan oikeassa ja meikäläinen jos pinnaa täältä wheelia. Ihmiset on tyhmiä. Siis ne ei oikeesti mieti näitä ollenkaan. Ei, mitä? Mut mitä sä veikkaat? Mitähän tuo juontaja haluaisi? Se haluaa varmaan tätä. Siis tää maistuis kyllä. Tää tulee... Yes! Inkiväri-shotti! No niin, kumpas sais olla? Haluatko tätä punasta vai Kyllä mä otan keltaista mieluummin. Eikä ole aika raikasta? Sehän on aika väkevää tai semmoista vahvaa. Joo, siis mä oon ihan iloinen siitä, että mä voin ottaa näitä. Niin haluatko sä mukin täyteen vai? Älä laita mukia täyteen, laita sille puoleen väliin. Puoleen väliin? Nyt siinä on vaan shotin verran. Mä mietin, että sä nyt puoleen väliin haluaa. Hullu mies, mitä ihmettä. Siis me pidetään terveydestä huolta. Hämähäkki. Okei, mä ajattelin, että se on joku ihan muu. Tähän siellä pahemmat minä muistin. Joo, se on aika kirpeetä mä sanoisin. Kirpeetä. Mikäs tää toinen sitten oli? Tää oli joku... cranberry. Aha, karpalo. Painaisitko nappulaa, jos saisit rajattomasti rahaa, mutta et voisi käyttää sitä itseesi? Eli nyt siirrytään jälleen kerran tähän näin, että Jykseli esimerkiksi sanoi siinä, että kyllä mä haluaisin pitää arvoista kiinni ja pelastaa maailmaa ja bla bla bla. Niin, näin juuri. Jykseli ainakin painaisi.
Kyllä mäkin, koska siis enhän mä tossa menetä mitään. Jos ei mulla ole periaatteessa nytkään rahaa, niin se, että mä saisin rahaa ja mä voisin vaan sit niinkö antaa sitä muille. Sitten mä voisin ostaa vaikka mun kaverille jonkun oman lentokoneen. En mä tiedä, uuden talon, ihan mitä vaan, hienoja autoja. Se, että mä näen, että joku mun kaveri on onnellinen, se tekee mustakin onnellisen. Ja pystyisi helposti pilaamaan koko maapallon tuon talouden ja ekonomian ja kaikki. Niin. Sitäkö sä ajattelet tässä? Niin, jos sä vaan niinku jakaisit sun niinku koko rahat koko maapallolla. Kyllä tätä enemmistö painaa. Joo, siis mä en näe mitään. Siis ei tossa ole mitään haittaa. Niin, miksi joku ei painaisi? Niin. Vai olisiko sitä niin katkera sitten itselleen, että... Niin. Miksi et haluaisi antaa muille hyvää? Se on aivan täydellisen hyvä kysymys, nimittäin 75% ihmisistä painaisi nappulaa. No niin. Ai. Rollataanko wasabia tällä kertaa? Ei, miksei mulla ole sydämiä? Lähdetään pyörä pyörimään täältä. Mikä täältä tulee? Inkiväärishotti X2! Voiko nyt testataan sitä sitten tällä kertaa? Millä se tuoksahtaa? Onko se eri? No, siinä toi sama Kuinka paljon sä tätä haluat? Puoli kuppia. Ei mitään, kippis taas. Toi oli paha. Se on hyvä, että sä haluat pysyä terveellisenä tänään. Toi oli paljon pahempaa. Niin mikäs tässä oli, että jos inkiväärisotteja vetää liikaa, niin sun veri alkaa hyytymään. Kyllä, repuli lentää. No niin, jes. Painaisitko nappulaa, jos voisit lukea muiden ihmisten ajatuksia, mutta et tietäisi, että ovatko ne totta. Eli siinä on niinku 50-50 chanssi, puhuuko ne tai ajatteleeko ne totta vai ei. Mä en kyllä painaisi. Sä et painaisi. Siis mun mielestä se olisi tosi ärsyttävää ja sä et tiedä, että onko se jos totta. Jos sä saat valita itse, että haluatko sä lukea henkilön X ajatukset, niin mun mielestä se voisi olla ihan hauskaa läppää välillä vaan. No mutta jos sä et tiedä, onko se vaihtoehto sitten niin oikeeta vai ei. Sen takia ottaa se viihteen. Niin. Kun mietit, että sä miettisit vaikka, että mitä sun paras kaveri aattelee susta, ja sitten sieltä tuleekin joku, että joo mä vihaan sitä äijää oikeesti. Onhan siinä jo negatiivinen vaikutus myös, mutta... Niin, siis se vaikuttaisi suhun tosi negatiivisesti. Mut miksi sä haluat tietää, mitä sun hyvät ystävät aattelee? Ykseli painaa. Kyllä mä painaisin. Mä ite ajattelen vaan omalla kohdalla, että siitä olisi enemmän haittaa. Kyllä siitä haittaakin on. Kyllä mä ite ainakin henkilökohtaisesti painaisin. Ja tällä kertaa suurin osa painaisi myös, nimittäin 54% ihmisistä painaisi nappulaa. Eli se tarkoittaa sitä, että nyt on Johnin kärsimyskierros. Eli me laitetaan täältä näin hyrrä pyörimään ja se nyt vetää jonkun niistä. Ja älä nyt yritä yhtään piiloutua sinne pussiin. Vedetään täältä rullaa. Mikäs tulee? Joku hyvä. Tai siis joku tosi paha. Ja inkivääriä. Ei tullu. Mikä sieltä tuli? Wasabi! Otatko tuubillisen vai lusikallisen? No en mä kyllä koko tuubia halua. Semmonen tosi pieni siihen. Ei paljon. Stop. Ei täältä edes tullut kuin jotain nestettä. No se on, nyt on tarpeen. Näytä kameraan millainen knööli tuli. Tää näyttää tällaiselta niinkö herneeltä. Siis hyi että tää haju. Jos miettii, että ihmiset vetää vapaaehtoisesti sushin kanssa tollasta. Sit puuttuu se inkivääri. Sehän ei aluksi ole miltään, mutta sit hetken päästä se iskee. Se on vetot sivusta. Menikö nenää? Joo, ihan tommonen aika raikas on kyllä. Joo. Eli enemmän ensi kerralla sit. Jos sulle tulee, niin sä voit kyllä ottaa enemmän. Mutta sanotaanko, että jos nenä oli tukassa, niin ei oo enää. Joo. Ei toi on hyvä, että jos mulla on nenä aika tukassa, niin mä voisin kyllä ottaa. No niin, no sittenhän meille onnistuukin se tosi helposti. Okei, seuraavaan. Painaisitko nappulaa, jos voisit elää elämäsi kamalimman hetken uudelleen, mutta... Eiku siis mitä... Painaisitko Joni nappia, jos sä voisit elää elämäsi kamalimman hetken Siis uudelleen? aina halunnut oikeesti. Joka päivä mietin Jessus, mikä kysymys. 0%, ellei ole kunnon masokisti, sadisti, psykopaatti, sosiopaatti, kaikki yhdistettynä sekoboltsi. Painaisitko nappulaa, jos voisit elää elämäsi parhaimmat hetket uudestaan, mutta myös kamalimmat? Nyt se meni oikein päin. Tää on aika vaikea Tää on oikeesti. taas tämmönen, että kun ei tiedä mitä muiden ihmisten elämässä on tapahtunut. Ja kun se riippuu just siitä, että onko sulla enemmän niitä hyviä vai huonoja kokemuksia ja kuinka vahvoja ne on ollut. Kyllä, ja mietitäänkö se tästä hetkestä lähtien vai tapahtuuko se aina jatkossa? No siis eihän sun välttämättä tarvii niinku päättää, milloin sä voit käyttää sen abilityn. Aivan, eli se Mutta kyllähän sulla voi tulee päättää. enemmän niitä kamalia hetkiä sit niinku elämän myötä, mitä vanhempi sä oot. Mun elämässä on tapahtunut enemmän hyvää Sama. kuin pahaa. Joten siinä mielessä mä kyllä ehdottomasti painaisin tätä nappia. Mutta onko tapahtunut kamalia juttu? No totta kai kaikille tapahtuu joskus jotain kamalaa, mutta se, että kuinka kamalaa se on, niin se varmaan vähän riippuu. I'll press the button, koska on paljon hyviä asioita, Sama. mitkä mä kokisin mielelläni uudestaan. Kyllä, ne hyvät hetket on tosi tärkeitä. Ja huonot hetket ne vahvistaa. Täytyy myöntää, itsekin olisin painanut kyseistä nappulaa, mutta 53% on samaa mieltä. Ne painaisi nappulaa ja se tarkoittaa se, että juontaja vetää taas. Mutta jos haluat nähdä lisää kärsimystä, niin jätä videolle hype ja tykkää samalla, koska se auttaa mun kanavaa aivan älyttömän paljon. Huop.
Hyena, mitä siellä lukee? Hipe lukee, mitä? Okei, mikä tulee? Inkiväärin shotti, taas. Ripuli lentää. Kumpaa sä haluat? Mutta tää oli pahe. Hei, voidaanko yhdistää? No voit tätä vetää miksin siitä, jos te haluatte. Mitä? Niin. Nyt tätä oli muuten varmaan oikeesti puoli mukia täällä. Ei sitä paljon. Tehdään tällainen hassunhauska muutos tähän, että juontaja ei joudu pelkästään kärsimään. Eli nyt pelaajien sydämet vähenee 3-2. Eli Jykselillä on 1 sydän ja Rockiksella on 2 sydäntä. Eli tekin pääsette pian maistelemaan, että pelkästään en ole minä, joka tässä maistelee näitä. Sulla on kyllä janoa pikkuhiljaa. Alkaa vähän kurkkua kuivaa. Painaisitko nappulaa, jos et olisi ihan varma, että tekisikö se mitään? Tulisi aivan. Se on aika iso riski. Joo. Se on aika iso riski, koska siis sehän voi niinku tuhota koko maailman. Se voi olla sellainen Trumpin nappula, tai sit se voi olla ihan vaan ei mitään. En paina. Mutta mitä sä hyödyt siitä? Ei mua kiinnosta. Go big or go home. Niin, se on iso riski, mutta sitten siinä on myös se mahdollisuus, että sä voit voittaa vaikka lotossa tai vastaavaa. Mietä siinä Ei, joku, että ei. saat 5 miljoonaa sekunnissa tai jotain tällaista. Ei mua kiinnosta. No kannattaisi ehkä kiinnostaa, nimittäin 66% painaisi nappulaa, eli on samaa mieltä kuin Rockis, joka tarkoittaa sitä, että nyt on Jykselin aika kärsiä. Ai, mä oonkin odottanut tätä hetkeä. Pas pinnate. Mitä sä haluaisit täältä? Kysytäänpä tälleen ekana. Mä haluan tätä inkivääriä. Spinnataan, mikä tulee. Voi. Se on kuulkaas Tabasco. No niin. No haluatko sä laittaa lusikkaa vai shottia? Se on ihan sama. Mä en halua, että se maistuu inkivääristä Tabascolta. Mä haluais vetää tuohon pöydälle. Joo, laita. No nyt riittänee. Riittää jo. No niin. Jos me katsotaan tätä annosta, tässä on kaken osuus tästä. Oli 1/3 ehkä, tai 1/4. Minä olen aloittelija, se oli minun ensimmäinen kerta, niin se on ihan hyväksyttävää. Mä vihaan Tabascoa. Sitten on niinku tomaattikeittoa vähän. Haiseekin kamalalta. Joo, haisee. Kuivaako kurkkua vielä? Taisinko Maitoa. No niin, saisiko olla maitoa? No niin. Onko Tabascos muuten etikkaa? On. Joo, tässä on semmonen hauska homma, että mä en siis siedä etikkaa. Okei, täällä hassu twisti tähän. Siis mä en tiedä mikä noissa kaikista niinku tulihis on, kun ne haisee tosi pahalta. Niissä on kaikista on samanlainen haju. Seuraava kysymys. Eli nyt Jykselillä on jälleen kerran 2 sydäntä, Rockiksella on kans 2 sydäntä, eli ollaan alkupisteessä. Seuraavaksi kysytään, että painaisiko nappulaa, jos olisit täydellinen kaikessa, mutta et koskaan tuntisi ylpeyttä saavutuksistasi. Eli sä et saisi sitä dopamiinia siitä, kun sä saavutat jonkun, voitat vuoden pelikanavapalkinnon tai muuta vastaavaa. Oikeesti tää on kans vaikee. Ykseni vaan haluaa sitä niinku statusta siitä. Mä painaisin. Kyllä mä sanoisin, että mäkin painaisin. Enemmän hyötyä. Siis just se, että jos sä oot hyvä kaikessa, niin siis sä voisit olla maailmanmestari oikeesti vaikka juoksussakin tai... Mut kun et sä hyödy siitä itse mitään. No, Ei niin, mitä mut sä sä voit muutenkaan hyötyä hyödyt niistä? Sä saat ihan jäätävän hyvän olon, kun sä niinku saavutat sen jonkun saavutuksen. Tietysti mä en tiedä miten, mutta 79% ei painaisi nappulaa. Oikeesti? What? Siis noin iso osa. Voisitko se itse painaa? No, rehellisesti en. Ja sä et hyödy mitään siitä, jos sä oot kaikista paras, koska sä et saa siitä itse mitään hyötyä. Sulla ei elämässä ole periaatteessa mitään iloa, koska sulla ei ole mitään saavutuksia myöskään. Tiedätkö, meillä on nyt vaan enää 1 sydän jäljellä. Ihan kuin olisi puolet sydämestä lähtenyt. No sulla on varmaan IRLkin sydämestä lähtenyt. Niin sitä juuri. Painaisitko nappulaa, jos syntyisit uudelleen muistojesi kanssa, mutta et tietäisi minne maailmassa? Eli kuoleman jälkeen syntyisi uudelleen muistojen kanssa. Kyllä mä painaisin. Mäkin varmaan painaisin. Koska tähän vaikuttaa hyvin paljon se, että missä ja milloin sä kuolet. Joo, ja siihen vaikuttaa kyllä myös se, että millaisen elämän sä oot elänyt. Kyllä. Tässäkin nyt on tosi monessa kysymyksessä mä mietin lähinnä niin kuin mulle mun tärkeintä asiaa ja miten se liittyy, miten nämä kysymykset vaikuttaa siihen. Ja tässäkin mä ehkä koen. Mutta toi on aika mielenkiintoista ajattelua ottaa huomioon, että sä et kuitenkaan tiedä mihin päin maailmaa. Joo, ja se on vaikka keskelle viidakkoa tai savannia, missä lähtee uudestaan henki. Mut mieti, että sä kuitenkin sit muistat ne kaikki hyvät hetket. No mutta pitää ne hyvät hetket auttaa sua siitä, että sä kärsit sen nälänhäystä. Mutta tässä on nyt iso mahdollisuus siihen, että kun sä spavnaat, synnyt jostain, mihin tahansa päin maapalloa, jos sä nyt väärin ymmärtänyt, niin sä oot keskellä merta. Eikö sit se on ihan vaan, kun sä synnyt uudelleen? Okei, Niin. elikkä se ei oo vaan spavn. Okei, no kyllä. Joo, siis kyllä molemmat painaa. Oota kummallista, mä en ikinä painaisi. Musta tuntuu, että porukka on ajatellut tän taas huonosti, jos ne ei painaisi. Joo. No se on outo, mistä 52% ei painaisi nappulaa. What? Miksi? No, painettu mikä painettu. Niin. Ei mä voi peruuttaa.
Ei voi peruuttaa. Eli se tarkoittaa sitä, että pyöritään hyrrää, koska eikö molemmilla ole yksi elämä enää jäljellä? Joo, meillä taitaa itse asiassa olla sama haaste nyt. No niin, äijät pääsee yhdessä herkuttelemaan sieltä. Spinna taas, mitäs täältä tulee, mikäs tulee. Äijät pääsee nauttimaan hyvästä inkivääri-shotista. Kuinka paljon me laitetaan? En mä kyllä koko shottia, mä oon niin täynnä. Riittääkö tommonen puolikas? No mulla on vähän enemmän. Laitapa nyt edes siihen samaan kohtaan asti. Ootteko te ikinä ottanut inkivääri-shottia? Mä oon joskus ottanut ja meinasin laatata. Tämä edistää vastustuskykyä ja muuta. Kippis. Eli terveydellä. Oh my god. Joo. Ehkä me nautitaan. No, ei me nähdä nautita. Tää on kuin laimeeta mehua joo. Ai, olipa hyvä. Tää jää kyllä inhottavasti suuhun tollain toi. Täällä olisi toki maitoa, mutta mennään seuraavaan. Säästetään maitoa myöhemmälle. Nimittäin seuraava kysymys on, että painaisiko nappulaa, jos voisit pidättää hengitystäsi 10 tuntia kerralla, mutta jokainen käyttö lyhentää elämääsi 1 vuodella. Miettikää nyt. Varo, ettei tipu. En todellakaan painaisi. Siis kauan se hengitysaika oli? 10 tuntia. Miksi mä haluaisin hengittää 10 tuntia veden alla? Sä voit vaan mennä tekemään sidequestia, suojeltaa Marianin hautaa esimerkiksi. Jos sitä voi käyttää milloin vaan, niin mä painan. Mä en tässä ole mitään haittaa. Mä sanoisin, että mä en paina. Tää Siis jos on ois- paha. Jos olisi oikeasti silleen abilitynä, niin sit mä ottaisin se, että se vois käyttää. Joo, mutta niin mä mäkin. veikkaan, että porukka on vastannut ei. En mäkään paina, koska musta tuntuu, että ihmiset Eikö sä ajattelee, painanut että jo? ei silloin. Äijä, sä painoit jo. Mä sanoin, että mä painaisin. Ei jos voi se- perua, Okei, ei minä voi painoin. perua. Okei, minä painoin. Ei tätä voi muuttaa enää, se on ihan totta. Se on hyvä, että se muuta, nimittäin 72% ihmistä painaisi nappulaa. No jos pahoja, kun näistä ei silleen tiedä, miten ne kaikki on ajatellut sen. Se tarkoittaa sitä, että Jonilla on enää 1 sydän jäljellä ja pian maistellaan taas. Seuraavaksi kysymys on, että painaisitko nappulaa, jos voisit muuttua haluamaksesi fantasiahahmoksi, mutta joudut elämään hänen koko elämänsä. Eli voisit valita kenet tahansa vaikka mikkihiiren sinne ja sä joutuisit elää se koko elämä. Vois muuten aika mielenkiintoista. Miettikö, kun olette mikkihiiren? En mä painaisi. Mä en tiedä, miksi En mä mä. painaisin. En Mä mäkään. en mä koe ehkä. Sitten jos sä oot vielä joku sarjakuvahahmo, niin eihän se kuole oikeasti ikinä. En paina. Niin. Nej tack, Pressa. nej tack. Nej tack, pressaa. Jag trycker inte button. Yes. I don't press the button. 72% painaisi nappulaa. Miksi? Miksi sä painaisit? Hei, sä pääset maistelee, mulla on 1 sydän vielä. No niin. Okei, ei mitään. Rokkis pääsee maistelemaan. Pyöritään täältä hyrrää. Katsotaan mikä tulee. No Mitäs sieltä tulee? Mitä sieltä tulee? Tulee punaista, eli onko se sitten siinä tapauksessa wasabi? Wasabi uudestaan. Wasabi! Ei vitsi. Sä voit ottaa itse tällä kertaa. Tätä Yhtäkkiä tuli ehkä se vähän iskee. enemmän kuin aikaisemmin. Ei muuta kuin ääntä kohti. Niin sanotusti tänään herkutellaan. Joo, kyllä mä sanoisin, että toi Tabasco on vielä pahempi. Seuraava kysymys on, että painaisiko nappulaa, jos voisit pelastaa maailman nälänhädästä, mutta eläisit itse loppuelämäsi nälässä? No tässä elämäntilanteessa en paina. Sama itellä, ei niinkään. Jossain muussa elämäntilanteessa kyllä. Ja miten se on elämäntilanteesta kiinni? No onhan se vähän se, On että se vähän. mitä jos sä oot tällä hetkellä esimerkiksi nälänhädässä, niin sitten totta kai sä voisit painaa, sä et silleen niin menetä ns siitä mitään. Mutta jos sulla on tällä hetkellä kaikki hyvin, niin joo totta kai sä autat muita, se on iso homma. Mutta sit sä joudut itse kärsiä, niin sekin on vähän. Mä veikkaan, että koska porukka äänestää taas itse, ne sanoo ei. Se on ihan oikein, nimittäin 87% ei painaisi nappulaa. Aika paljon. En mä ajatellut, On että se oli kyllä. Tiedätkö mitä tää tarkoittaa? No, taas sieltä juontaja vetää. Wasabi. Voidaan avata tää suoraan tästä näin. Tuleeko se oikeesti tällä kerran? Siis mulla on oikeesti niinku suolet tukosta tämän jälkeen. Pinkivärisotti. Sä voit kyllä vaihtaakin Haluatko se sä tähän spinnaa wasabiin. uudestaan? No mä voin teidän mielestä pinnaa uudestaan. No mitäs siellä tulee? Wasabi. Okei. Mitä? Ei vittu, se on wasabi. Oikein, miksi mä menin spinnaa uudelleen? Joo, nyt ei sit oikeesti paljon. Nyt Onko se suoraan suuhun tosta? Puristat mä oon semmosen. valvasu oikeesti. Noniin, se riittää. No joo, tänne kun se putoo siitä. No niin. Niin se jengi vetää susinkaan, ei tää nyt voi olla paha. Me ollaan vaan puhuttu se kala ja riisi ja kaikki muut vastaat siihen. Tää on aika mielenkiintoinen maku. Siis siinä Meneekö tulee... nenää? Mä vedin tän varmaan huonosti, nyt mä vedin kielen päälle. Seuraava kysymys on, että painaisiko nappulaa, jos pystyisit puhumaan eläimien kanssa, mutta voit puhua vain kotikieltäsi ihmisille. Eli me jouduttais puhua suomea. Kyllä. Kyllä mä painaisin. Kyllä mäkin painaisin. Mä painan vaan. Ihan rohkeasti. Paina. Ois se nyt kiva, kun sä voisit puhua vaikka koirille ja kissoille ja kysyä, että Kyllä mä- Martti, moro, miten menee? Mitä äijä? Ja sitä ei menee ulkomaille ja katsoo siellä. Onhan nytkin suomalaisia, jotka menee ulkomaille ja ne on silleen, yksi kalja. 72% painais nappulaa. Yes! No niin, sieltä niin. Ja oisko nyt se isompi Nyt vähän Tabasco? isompi tabasko. Joo, jos vaikka ei niinku Tabasco, eiku ei Ai! No niin, ja Sähän sieltä sanoit, ettei se ollut niin. paha.
Niin otetaan tällä kertaa ihan snadisti lisää. Vähän snadisti enemmän. Voiko sä katsoa muualle? Mitä en voi katsoa muualla? Ei niitä oikeesti paljon. Ei mitään For the content, enjoy! Katsokaa paljon tää laitetaan. Nyt olisi parempi oikeesti tykätä siitä videosta ja tilata kanavaa. Tää näyttää sille low-key vähän madolta. Sukkuluukkuu nyt vaan. Täältä tulee lentokone. Nyt sitä varmaan, nyt se menee ne. Älä nyt vielä heti Älä huudo! Ei nyt heti oteta. Menikö nenää? Meni. Nyt se meni nenää. Nyt se meni nenää! Oh my. Anyways, painaisiko nappulaa, jos et pelkäisi mitään, mutta saisit paniikkikohtauksen täysin satunnaisesti? Mun mielestä on ihan hyvä pelätä, Jep, koska se on myös, ihan normaalia. Se on myös yksi syy, mikä ihminen tarvii. En mä kyllä painaisi. Se on ihan ok pelätä jotain asioita. Kyllä, en painaisi. Juontaja näyttää siltä, että se on tosi janonen taas, tai että sillä on tulossa Jaa, jotain. eiköhän... Mitä sä haluat? 91% ei painaa nappulaa. No se oli aika helppo. Okay. Tällä kertaa tulisi. Wasabi. Tapasko? Laitettaisiko tällä kertaa vähän enemmän? Oho! Nyt. Miten sieltä tuli tolla? Äijä ruikahti siihen oikein huolella. Äijä suorastaan räjähti tähän mun lusikkaan. Kuka ei täysjärkinen ihminen ajattelee tällaista? Tää on sun show. Me katsottiin siellä kaupassa sitä extra hottia. Ruohan kiitos meillä sitä. On se kyllä. Se on ihan mielenkiintoisen makusta. Ja seuraavaan. Painaisiko nappulaa, jos toisit maailman rauhan, mutta kaikki vihais sua siitä hyvästä? Miksi ne vihaa mua siitä? Kyllä mä painaisin. Jos tulisi maailman vihatuin ihminen, mutta sä toisit niinku maailman rauhan. Kyllä mä silti painaisin. Maailmassa menee niin huonosti. Tää Mä on voisin oikeasti... olla maailman vihatuin mies siitä syystä, että mä oon tehnyt maailmaan rauhaa. Mut mietin niinkö jatkossa, niin kyllä varmaan sit joskus porukka ajatteli, että se oli kyllä niinkö hieno mies. Niin, historialla on yleensä tapana muuttaa asioita. Kyllä mäkin sanoin, että ihan pakko painaa. Siis mieti, sä pelastat niinkö kaikki sodat ja kaikki vaan niinkö... Ja mitä laitetaan? 51% maailman ihmisistä painaa nappulaa kyllä. 51! Vaan! Miksi sä haluaisit olla maailman vihatuin ihminen? Ihminen ei halua nälähätää, vaikka se voisi parantaa nälähädää. Ihminen ei halua maailmanrauhaa, koska se joutuu sitten olemaan maailman vihatuin ihminen. Ihmiset on niin tyhmiä. Okei, pistetään tuosta pyörähtäen. Luojan kiitos. Blessing oikeesti. Eikö Haluatko tää kumpaa? oli vissiin parempi? Vasemmalta. Ei sitä Jonin puolesta. Oho, tuliko liikaa? Kippis. Terveydellä. Huomioi, että tää säilyy 2 viikkoa avattuna, joten sun pitää pikkuhiljaa sit vetää nää kaikki tästä. Seuraava kysymys onkin, että painaisiko nappulaa, jos saisit 3 toivetta, mutta joutuisit kokemaan läheistesi kuolemat uudelleen ja uudelleen? Voisinko mä pelastaa mun läheisen silleen, että jos se on kuollut, niin käyttää toiveen siihen, että se syntyisi takas. Pystyisikö se poistamaan tämän miksi se kirouksen uudestaan? niin sanotusti? No ei tietenkään pystyisi poistamaan. Koska miksi ei siinä silleen mainita? Kysymys oli, että sä saisit 3 toivomusta, mutta siinä ei kerrota, mitä niillä toiveilla voi tehdä. Niin, sepä just. Mä en todellakaan halua kokea sitä asiaa, mutta jos mä voisin käyttää toivomuksen siihen, että niitä ei tapahdu. Just toi. Tai jos sä voi niinkö poistaa sen kirouksen, niin sitten. Näillä ehdoilla en paina. En paina. Mitä sais olla? Älä luulekaan kuule. 72% painaisi. No ne on varmaan ajatellut silleen, että sen vois pysäyttää. Se on ehtona siihen 3 toivomukseen, mutta joutuisit kokemaan, et sä voi niinku toivoa sitä. Mä tiesin, Mutta- että se mindgameaa meitä tähän, mä tiesin. Oliks mulla 2 vai 1? Mulla on nyt 1 ja sä vedät vai? Mä vedän. Niin, eli mitäs se menikään? Mitäs laitetaan? Katsotaan täältä. Inkivääriä, mä haluan maistaa tätä. Pyöräytetään rullaa ja rulla näyttää, että teikäläinen ottaa. Nyt on ihan rajalla. Tapasko taas? Laitapa lisää maitoa. Ai suoraan maitoa. Älä nyt laita liikaa siitä. Ei, tässä on nyt jo mun mielestä vähän liikaa. Siitä, niin ole hyvä. Hölökyn kölöky. Maitokin on lämmintä. Mikä ei ole hyvä. Tää on ihan kauheeta. Toisiksi viimeinen kysymys. Pitäisikö meidän vetää tähän loppuun vielä sillä, että teillä ei saa yhdestä poikkea. Teillä ei ole elämiä. Ette olette samassa tilanteessa, missä mä oon ollut koko video ajan. Kai se on pakko. No, ensimmäinen kysymys oli sit, että painaisiko nappulaa, jos voisit vaihtaa elämää jonkun kanssa, mutta et voisi koskaan palata takaisin. Kyllä painaisin. Nyt yritetään miettiä vaan enemmistöä. Kyllä. Mä veikkaan, että enemmistö painaiskaan. Kyllähän porukka aina ihailee jotain henkilöitä ja ne on silleen, että vitsi mä haluaisin olla tää henkilö. Mut sit sä et halua olla fantasiahahmo. No nyt Kyllä mä mieluummin on joku ihminen kuin joku... hiiri. Niin. Siis, Se on aivan oikein. 51% ihmistä painaisi nappulaa. ai että. Ja mitä sais olla? Jykserin ja Rokkiksen kahvila löytyy täältä. Oikeesti. Inkivääriä. Siis Kumpaa sä haluat? monta sä oot vetänyt näin? Aivan liikaa yli suosituksen. Mä voisin ottaa punaista. Ty. Ole hyvä.
Let's go, let's go. Painaisitko nappulaa, jos saisit tietää milloin kuolet, mutta et miten se tapahtuu? En painaisi. Tähän on yksinkertainen syy. Kerro. Se syy on se, että jos sä saat tietää, että milloin sä kuolet, sit kun se päivä lähestyy, niin sä jo aika pitkään ennen sitä alkaa hiukan stressilevelit nousee. Kyllä se. Tai jos sä huomaat, että se on huomenna. Se olisi aika ikävä. Mut mieti, jos se on niinku 40 vuoden päässä. Sä tiedät, voit tehdä mitä vaan periaatteessa koko tämän ajan. Kun sä tiedät, että sä kuolet 40 vuoden päästä vasta. Mutta en mä painaisi. Miksi painaisi? En mä hyödy tosta yhtään mitään. Mutta tossa on kyllä itse asiassa paha myös se, että sä et tiedä, miten sä kuolet. Et sä voit periaatteessa niinku linnoittautua kämppään, mutta siis voi olla vaan, että sun koko kämppä palaa ja sit sä jäät sen takia sinne. Mä veikkaan, että tässä Veitsi on painaa. nyt just silleen, että enemmistö ihmisistä, jotka on aivan idiootteja, ne painaisi tätä, kun ne ei analysoi tätä kysymystä pidempään. Tää on kyllä henkilökohtainen hyökkäys. No niin. Henkilökohtainen hyökkäys on, että idiotit painaisivat nappia. Mä veikkaan, että tää on aika tasainen. Ne ei, joo, se on todennäköinen. Mä en painaisi, mutta Joni painaa. Mä painan. Tässä Jonille käy hyvä tuuri, nimittäin 67% ihmistä painaisi. Mä arvasin, että ihmiset on niin... 67! Mä tiesin, että ihmiset on niin tyhmiä. No niin, mitäs se rulla sanoo? Mä en näe tossa mitään huonoa juttua. Sä tiedät milloin sä tulet kuolemaan. Toi kyllä pistää miettimään. Aika diippi ajatus. Ei mitään, pistää päivän viimeinen rulla pyörimään ja sieltä tulee Jykselin lemppari eli wasabi. Sä et ole vissiin maistanut. Mä en ollut vielä maistanut wasabia, joten nyt päästään vielä... Meikäläinenkin maistelee. Kaikki on maistanut kaikkia, paitsi... Mä en odottaa Moseskoa, mutta onneksi. Mä laitan itse. En mä vaan laittanut. Mä laitan itse. Siinä on toukka. Nam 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 nam. Nousiko nenää niin sanotusti? Tää on kuin vahvaa sinappia. Mut sä vedit se oikea kuitenkin. Ai! Tähän sattuu. Nenä aukes. Ei mitään. Toivotaan herralle kivaa junamatkaa ja teidän heitis tulee todennäköisesti haisemaan aikaan mukavalle. Jos tykkäsit tästä videosta, niin jätä videolle hype vai mikä ihmeen Rokkis sanoi, että tää on hytte tai jotain vastaavaa. Hyöpe. Jätä videolle tykkäystä, jätä videolle hype ja tilaa kanava, jos haluat. Ja ihmeessä kannattaa käydä katsomaan myös Nonin kanava, paitsi mä veikkaan, että kaikki on katsoa sen joka tapauksessa. Me nähdään seuraavan videon parissa, joten se on selvästi moi moi! Hei hei! Juokaa maitoa. Tilaa kanava.